Moi! Pari pelihiirtä tuli Speedlinkiltä. Dekus ja Kudos. Ja nämä menee nyt ilmeisesti niin, että oli vähän huonosti hintatietoja näistä, mutta nämä on molemmat edullisimman pään hiiriä, onko ne 30, 40, 50. Ja tämä on näistä sitten vielä edullisempi, tämä Dekus, ja Kudos on pikkusen kalliimpi. Meillä oli se näppäimistö vähän aikaa sitten, ja tässä on samaa ilmettä, punamusta väritys ja tämmöinen pitkä komea kaapeli, missä on tommonen punos päällä. Ja nämä on sillä tavalla ulkonäöllisesti näkee, että tässä on vähän haettu muiden valmistajien tätä muotokieltä ja toimintojakin. Eli sieltä löytyy, jos otetaan ensin tota Dekusta, niin siinä on vaan niinku tommonen, siinä on toi rulla. Tuossa on noin back ja forward, ja tuossa sitten on noita nopeusasetuksia, lähtee tuosta. Ja sitten tässä Kudosessa on sitten vielä vähän enemmän näitä nappeja. Käyttelin molempia tuossa työpöytäkäytössä ja vähän jotain pelailin. Ja ensimmäinen havainto oli se, että tämä Dekus niin haisee kamalalta. Mä niin kun rupesin haistelemaan sormiani, että mihin mä oon koskenut, että tässä on joku tämmöinen, niin kun, niin kun joku, se on niin kun vähän homeinen tai sellainen. Ja sitten että nyt mä jossain täällä on nyt jotain mädäntynyttä ruokaa, mikä nyt mun työpöytäni tuntien niin ei olisi mikään ihme. Mutta sitten niin kun totesin, että ei, että sen on pakko tulla, että se tulee tästä hiirestä, ja sitten haistoin tätä ja karmea haju. Se on nyt vähän, se on ollut tuossa pari viikkoa pöydällä, niin tää on vähän laantunut, mutta tosi ikävä. Tää Kudos ei haise pahalta. Se varmaan kuulostaa jotenkin niinku plussalta, että se ei, mutta joo, no oletusarvoisesti hiiren ei pitäisi haista yhtään mieltä. Mutta aluksi tuntui silleen, että näissä on se, että verrattuna niinku tommoseen oikein pelihiireen tai kalliimpaan hiireen, niin nämä tuntuu vähän kevyiltä. Ja se on nyt semmonen sitten, että mistä tykkää. Mä itse, mulla on semmonen logari pelihiiri kotona, niin mä oon pikkusen laittanut siihen lisäpainoa, tykkään, että se on vähän raskas. Ja sit sama kun on tommonen se Logitechin se langaton, niin siinä on se patteri lisää sitä painoa, niin se on tottunut siihen, siinä on vähän sellaista. Niin tää tuntuu ensin, että tää on kauhean herkkä, ja etenkin tää Kudos on näistä vielä sillä tavalla niin kuin herkemmän oloinen. Mutta siihen tottu kyllä nopeasti, ja sitten rupas huomaamaan, että okei, että se on itse asiassa ihan ok sillä tavalla, kohtuullisen tarkka, ja sitten on helppo muuttaa sitä nopeutta näillä napeilla kyllä. Rullassa se on sellainen perussysteemi, tämä menee myös sivuille. Tässä Dekusissa on pelkkä eteen ja taakse, se ei tunnu liikkuvan sivuille päin, mutta nappi on siinä, mutta sen sijaan tässä on ihan näinkin. Ja sitten molemmissa on se ärsyttävä ominaisuus, että ne hehkuu eri väreissä. Tämä on vähän sama homma kuin on siinä näppiksessäkin, että se oli sellainen ledi, joka oli muutama väri, ja se sitten niin kuin sillä tavalla sykkii. Mä en nyt tutkinut, saako sen jostain pois makuasia. Jotkut tykkää semmosista, ja ilmeisesti tosi moni, koska nykyään suunnilleen emolevyä myöten on kaiken maailman hohtavia ledejä, mutta itse en niin siitä välittäisi. Kokonaisuutena ehkä sanoisin näin, että etenkin tämä Kudos, niin tämä on niin sanotusti hintaansa hyvä. Eli tämä on muutaman kympin hiiri, niin tämä on kuitenkin pelikäytössä ja semmoisessa niin selvästi parempi kuin semmoinen ihan perushiiri. Ei yllä niiden oikeiden pelihiirien tasolle, mutta siinä säästää muutaman kympin. Ja tässä kohtaa se, sanotaanko, se trade-off ei ole niin iso kuin mä sanoin siitä näppiksestä, että näyttää siltä niin kuin olisi pelinäppis, mutta tuntuu siltä niin kuin on vaan tavallinen halpa näppis. Nämä ei tunnu niin halvalta. Ainoa on se keveys, mikä mua vähän haittaisi, joitakuta se ei välttämättä haittaa. Mutta muuten voisin ihan ajatella, että etenkin tätä Kudosta käyttäisin. Tämä on jotenkin vähän mun käteen romuluinen ja tämmöinen iso tämä Dekus, eikä se ei tunnu niin mukavalta, mutta tässä on parempi muotoilu omaan käteeni. Joten voisin sillä tavalla ihan käyttääkin. Että jos tähditetään, niin vaan tolle 2,5 tähteä ja tuolle 3 tähteä. Sitten bonus. Saatiin Philipsiltä
tällaiset luurit. Nämä on jo vähän vanhempaa mallia, joita ei ruveta arvostelemaan, mutta arvotaan näiden videoiden katsojien kesken. Eli laittakaa sähköpostia kilpailut@v2.fi ensi maanantaihin 16.5. kello 17 mennessä. Ja kertokaa vaan, miksi haluaisitte tällaiset. Nämä on siis tämmöiset peruskuulokkeet, jos on mikki tuossa varressa 3,5 mm liitäntä, ja luvataan, että iPhone, BlackBerry, HTC, LG, Sony, Motorola, Nokia, Samsung, only for latest models, eli tämmöinen perus luurit, ja kattelin hinta seurannasta niin 85€ kieppeillä, eli ihan jees, ei ole edes avattu pakettia, että tästä pistetään tämmöinen jakoon videon katsojien kesken. Mutta aiheena oli varsinaisesti nyt nämä Speedlinkin hiiret, ja ne ovat tässä. Kiitoksia.